Sickness. Aha. Ta kuzja. Ta jest daleko. No, tulee trivi nyt. Pääsee rakentaa hetken. Ai tääkin osaa high stakes vai? Tää pukassa aletään silleen, että antaa koko high stakesi. Valitettiin liikäsi. Mä kuolen tälle ihan just. What the fuck? Mä oon pakko tehdä näitä kolme riveä. Ollaanko meistä lähellä lakkoa? Miten me kaikki kustii tää heti? Mä siis niinku... Sain 5 Tetrikse. Oi vittu, mitä toi meni tolleen toi paska? 16 saatiin silti. Se ei kuollu. Tää vaati aina 2 vähintään. Saat siis vaan shottaa. Oho, voi vittu. Mitä vittu hurun siellä tapahtuu? Ei mitään. Nää. Älä katoa. Wow. Oho. Nyt tää sit alkoi tälle näin nopee. Se on joku 5 Tetris. Ku vitu random punainen pala vaan tähän mun puolelle. Vittu toi! Mä oon keksinyt mitä mihin laittaa sen. Vittua!
Sitten just 16. Tyys, otattiin se. Oh, vittu! Mitä helvettiä taas? Kun tää alkoi? Mitä vittu arvoisu? Mä tiedän. Varmaan toi squeeze on just kun ois saanut vittu persettä. Tässä pelissä. Ei. Aivan oikeesti, aijaa. No ainakin squeeze lähti pois. Ei holdia, ok. Ei vittu perse! Tässä on vittu pitkästä tulaa. Steaks, ha. Mä oon sitä tappanut tol. Tää alkaa ihan just perse. Ei onkaan. Niinku mulla ei ollut tyyli yhtään riviä tässä alussa. Ja nyt mulla on vittu. Tää on tyhjä rivi. Vittu sinne reikään. Yksi rivi. Ei keko! Ruus, sun pitäis olla yksi rivi. Millä mä vittu teen yhden rivin? No sä voit täyttää vaan niinku ei oikeilla paloilla. Kato kun sul, se korjautuu kuitenkin kun sä saat ton jutun. Ei noin, mitä emmeet. No, sä olet jotenkin mulla ees stressiin. Laitat vaan yhden rivin sulle. Että nyt saadaan joku SS. Oh no. Näyttää pahalta. Joo. No nyt kun sä täytit vielä ton tolleen. Voi. Saadaan varmaan joku triple S vittu rank tästä kaikki. Sä olet oikein! Tää on vittu paska tää peli. Ehkä joku cheat sheet.